Jesse meni minun perunapenkkiin pissille. Tulin ihan huutelemaan ihan mahdottomia myrskypuuskia, tuulenpuuskia. Käyn tuota pressua panemassa vähän paremmin ja se jo repsottamaan rupesi yhdestä reunasta. Tule sisälle, tulee. Tule pois, kun on niin rumaa ilma. Tuon roskapöntön tyhjentäjä kävi, niin nyt kun se oli tyhjä pönttö, niin tuuli viskasi sen kumollen tuohon tielle. Pitää käydä viiä sinne ainakin yksi pussi painoksi, mutta eipä se paljon auta, kun nyt tullaan taas semmoinen puuska. Kyllä varmaan kaataa puita tielle ja linjoille ja tekee vahinkoa. Tule Jesse sisälle. Elsa ja Muru on, eikö Elsa ja tuo Vili on siellä sisällä semmoista kissahiirileikkiä, toinen toistaan vahtiivat. Ei ole Vili tullut vielä portaikkoa alemmas, ainakaan on se ehkä yöllä käynyt hiippailemassa, mutta siinä portaiden alapäässä käypi Elsasta huomaa aina milloin Vili lähestyy, niin Elsa rupeaa hiipimään. Kyllä ne on kun kaksi niin arkkaa kissaa, niin siinäpähän toinen toistaan kesyttävät. Minnekin se Jesse meni? Jesse! Kyllä lähtö lehet ja irtoroskat puista, kun tuuli puistelee. Kyllä mä löysin ne kottikärrin vaihtoon tarvittavat avaimet. Eihän ne katteessa ollutkaan, mutta oli vaan tuossa väärässä paikassa. En vaan ollut huomannut tuossa verannalla pikkupöydän päällä. Vanhojen hanskojen ja uusien hanskojen alla. Joo, monet ihmettelee, että alussa ei videon kuvaa näy tai ääni kuulu tai jotain muuta. Niin se näkyy, varmaan johtuuko tästä netin hitaudesta vai YouTubesta, niin se aina valmistuu ensin semmoinen video, minkä julkaisevat. Ja sitten se alkaa vielä semmoista, onko se terävä piirto kuvaa niin, tai jotain muuta, en termistö ole niin hanskassa, niin sitten vasta kun se on valmis, niin sen jälkeen kaikissa laitteissa, joissain laitteissa heti näkyy ja kuuluu, mutta joissain vasta sitten, kun se on kokonaan valmistunut, tullut niin sanotusti uunista ulos. Vaikka se tullut uunista ulos aikaisemmin, mutta kaikki laitteet ei näytä silti kuvaa tai ääntä niin selvästi. Tule sisälle, on niin rumaa ilma. Meinasin, että pitäisikö nyt lähteä sinne joen suuhun, mutta jos ei ole kiva ajaakaan maantielle, jos tuuli niin rietoo. No tule. No tule sisälle. Sillä lailla. Ilve myläkkä tuli, niin ihan mahto, sinä oot ihan märkää. Että päästä kissa sisälle ja lähtee viemään nuo roskat. Tässä oli ne avaimet muiden törkyjen alla ja näiden välikausihanskojen alla. Tässä on vielä yksi uusi ketju, minä vaihan sen ja sitten kokeilen. Niin se onko tuossa ketjussa vikaa vai onko se laippa mennyt sitä, mutta silmämääräisesti näyttää ihan olevan kunnossa. Tuosta löytyy nuilla saapi vaihettua. Tällä varmaan tällä on 15. 14. On tuossa 15 nenki. Nuilla sen saapi vaihettua ne renkaan pultit auki siitä kottikärrestä. Kyllä se on kovalla myrskyllä aina pelko, että milloin nuo vanhat sempramännyt rämähtää tuosta halki. Ja sitten tuo laho koivu, mikä on tuossa vaahteran ja niiden sempramäntyjen välissä. Tässä saa aikaiseksi kirje, kun ei ole sähköpostia eikä muuta yhteystietoa kuin ihan osoite vaan, niin manuaalikirjeen voisi lähettää tuolle tuon paikan omistajalle. Varmasti antaa luvan kaataa nuo tai kaadattaa. Minä en niitä itse mene kaatamaan. Tästä pyytää metsuri kaatamaan ne. Enkä tarvitse kyllä puuta, koska kuka kaataa, niin käy viiden männessään ne puut, jos tarvii. Ainakin se Juankoskella olisi se minun serkun poika, joka teki semmoista, mutta se on siellä. Ei sen kannata muutamien puitten takia tänne asti tulla.
Joo, tästä reunasta, kun en pannut kuin noilla kevyvillä pölkyillä. No onhan tuo kyllä tuo vettä, tuo koukku, tuota pressua tältä reunalta tiukemmalla. Minä viskaan tuolta vaikka nuo kottikärrit tuohon painoksi. Kyllä se nyt vähän paremmin pysyy, tai jos lähtee irti, niin lähtekin. Kyllä siinä vielä on vähäksi aikaa työmaata. Nythän pitäisi olla oikein helteisenkin päivän lupaus. Oliko se nyt huomiselle vai lopummalle viikkoon? Niin sitten saa tehdä taas pihatöitä, kunhan nurmikko kuivaa, niin pääsee ajamaan nurmet vielä. Ja pitäisikään minun nostaa nuo ruukut tuosta jonnekin seinän viereen, mutta ei se kyllä kai kauheita sateita niinkään ole luvannut, että enempi niin kuin sitä, niitä tuulenpuuskia. Johan tuolta aurinkokin näkyy taistelevan myrskypilviä vastaan. Käydäänpä viemässä nuo roskat ja nostetaan se roskapönttö. Kyllä on liejunen tämä tie. Niin paljon satanut nyt. Tässä pyytää hiekkaa tuomaan. Tai tuommoista vähän karkeampaa. Katoin vielä, että kääntikö se tässä se roska-auto. Ihtensä ympäri. Kyllä se varmaan tässä vekslaili, mutta ei siinä mitään. Onhan hänenkin suotava käännellä. Onko tuo kans halaakin? Eikä oo ku. Onpahan. No, se halakes nyt sitten. En ole nimittäin ennen huomannut. Voi voi. Eihän se yhden ja kahden roskapussin painosta vielä pysy tässä. Mutta ei kehtaa kiviäkään laittaa, kun joutuu sitten, no tuohon päälle tietysti voisi laittaa. Harmi, kun on halki tuo kansi. Tuohonkin tullut joku plommo. Vai onko se tuossa nyt väärin vähän asettunut kipaatessa aloilleensa, mutta on tää voinut tuo lommo tulla tietysti. No ei tuossa ole niin terävää, kun se on tuolta tänne päin. Tämä uusi kamera näyttää. Aikaisemmassa oli semmoinen laaja kulma. Kyllä kai tähänkin saisi asetuksista muutettua semmoiset, että vähän laajemmalti näyttää. Niin en huomaa aina kohdistaa tuota sille kohti, mistä puhun, niin kamera näyttää jotta ihan muuta. Tuossakin on tien toisella puolella tuo koivu. Aika vanha ja lahon näköinen. Tuoltahan on kuusesta latva lähtenyt silloin parisen vuotta sitten. Olisiko ollut semmoinen kovempi myrsky. Nyt voisi niittää nuo sania sitten pois, on niin ruman näköiset. Kyllä sitä on tekemistä, ei se lopu. Ja keväällä jatkuu. Tuosta otin ne gladiolukset eilen, mitkä oli eniten auki, mutta on siinä vielä nuo nupuillaan olevat. Ei ne oikein sisälläkään taho niin menestyä. Katsotaanhan, pystyykö tällä myrskyllä nuo gladiolukset pystyssä, kun ei ole minkäänlaista tukkia. Sitten miettiä, lähenkö minä nyt sinne Joensuuhun. Naapurikki on pyytänyt vähän silmäilemään. Pitää katsella, jos puita kaatuu, niin soittaa sitten. Nyt on tämmöinen aika rauhallinen hetki, mutta kyllä äsken puisteli ihan valtavasti. Elsa pelkäs sisällä ja sillähän minä läksin ulos, että Jesse huutamaan. Pitää miettiä, mitä sitä tänään tekisi. Lähtisikö sinne Joensuuhun vai eikö lähtisi? Jesse vaan haluaa ulos lähteä. Se ei viihdy, on niin lämmin sisällä. Se on semmoinen.
Se on semmonen, siinä on maailman kuorolaukku. Se on semmonen tämmönen seikkailija, tämä Jesse. Vili! Eikö saa Viliä pyytää alakertaan? Vili saisi tulla näyttäytymään. Ui, kun sulla on terävät kynnet. Menetkö sinä ulos? Entäs Elsa? Mitä Elsa nuuski? Aika merkki on. Kello on jo 10, kuulkaa. Niin. Ruppen joko pullaa tekemään tai sitten lähden käymään Joensuussa ja teen ehkä sitten pullaa, jos siihen ruppet makkoamaan. Käytkö nää odottamaan siihen, että jos se Vili Vilpertti tulisi sinua vilkaisemaan?